hyvä yleisö, tervetuloa Nelonen Pro-kanavalle seuraamaan kauden kolmannen Finistourin Paltamo Open 2013 koostelähetystä. Noin puoli tuntia saamme seurata Finistouria. Finistour onkin kovassa huudossa, kovassa nousussa. Ja tässä muun muassa Peter Erofeev, Eurofotor-pelaaja, joka tuli pelaamaan kotikilpailu tänne Kainuun kauniiseen metsään ja järvimaisemaan Oulujärven rannalle Patulla. Kiihlattu Kajaanista ja Paltamo Golf on kotiseura ja se oli varmasti osittain se syy, että Patu piti Eurofotorilta väliviikkoja ja tuli puolustamaan viime vuotista voittoa. Täällä kanssani tätä lähetystä seuraamassa on Petri Puhakka, joka sijoittui tässä samassa kilpailussa siellä 11. Tervetuloa Puhis kertomaan omia näkemyksiä Finistourista. Kiitos, kiitos. Makea päästä katsomaan vähän jälkikäteen kuvaa, että mitä siellä on tapahtunut kärkiryhmissä, kun en ihan siellä kuumissa päässyt olemaan. Ja näin tässä nähdään Petri Erofeev, ensimmäinen kierros vielä 12 ja tässä on lyönti numero 6. Patu luuli tässä vaiheessa lyönnänsä neljättä lyöntiä, mutta jälkeenpäin tuli kaksi penalttia siitä, että hän oli ottanut kyydin valokuvaajalta käydessään katsomassa, oliko avaus mennyt veteen, ja tätä hän ei saa tehdä, sillä tuomarilta olisi saanut kyydin ottaa. Luuli tehneensä kutosen, mutta muuttui kasiksi juuri ennen kuin sai tuloskortin allekirjoitettua. Tässä vielä vähän hölmistyneen tuplan jälkeen lisää kovia pelaajia Finistourilla. Antti Ahokas, kaksinkertainen Challenge Tour-voittaja vuodelta 2008. Sitten ura on ollut vähän laskusuhdanteessa, mutta Ahokas on tekemässä hyvää comebackia ja paljon hyviä juttuja on tapahtunut jo viimeisen vuoden aikana. Ahokas birdie putti väylä 5 siirtää takaisin tulokseen plus 1. Lappeenrannan vasuri varmasti nauttii järvimaisema kentässä, sillä hänen kotiseurassa Etelä-Saimaan golf on vähän samanhenkinen kenttä ja nimenomaan kaunissa maisemassa. Väylä 6, Puhis voi kertoa hieman kentästä samalla. Jees, eli tämä kutosväylähän on tämmöinen palttia rallaa parista metrinen par kolmonen, mutta pelaa ehkä vähän alimittaisena, että tähän lyödään yleensä lyhyempää mailaa sisään kuin mitä luulisi. Suht selkeä, par kolmosiahan täältä löytyy aika tämmöisiä erityylisiä, muuten sitten kenttä pelaa tosiaan aika samanlaisena kuin esimerkiksi Lappeenrannan kenttä, että paljon metsää, vaikea tulla pois sieltä ja erittäinkin tarkan pelin kenttä. Ja siinä nähdään, viheriöt ovat ajoittain aika kinkkisiä ja tuskin pahokas ihan greenipiikkiä pystyy laittamaan, mutta 4 putteja se varmasti sapettaa. Ahokas saa siitä tuplabogikorttiin. Niklas Dahlgren, viime vuoden Finistourin rankingin voittaja, jos en ihan väärin muista. Dahlukin joutui käydä vähän metsäpuolelta välillä hakemassa vauhtia. Ja tässä vaiheessa mennään kuuntelemaan Juuso Kahloksen haastattelu. Hän voitti viime viikolla Peuramaalla ja johtaa avauskierroksen jälkeen Paltamo Openia. Okei, nyt voidaan sanoa, että aikamoista läpimurtoa olet tekemässä. Totta kai vielä turha ehkä lähteä voittopuheita kirjoittamaan kolmelle Paltamossa. Millainen päivä sulla oli? Hyvää perustekemistä. Ei ollut mitään ihmeen kummempaa. Etuisin löin aika hyvin. Mä sain aika paljon hyviä pirkkupaikkoja, jotenkin muutama sieltä. Ja takaysi, se oli vähän semmoista selviytymistä, mutta senkin sitten paarissa sain vedettyä. Näin Juuso Kahlos, ennakkoluuloton nuori kaveri. Oli tuloksessa -4 ennen viimeistä väylää, mutta 3 putteja tiputtaisi -3 ja jaettu johto. Oona Vartiainen, naisten sarja ja naisten golfilla menee aika lujaa. Viime vuoden M-pronssijoukkueessa toi hyvää flyyttiä ja sitä flyyttiä oli aika hyvin liikkeellä. Oona Vartiainen oli bogey free ennen viimeistä reikää. Puhis voi kertoa tästä pienen tarinan. Joo, Oonahan ei ole oman kertomuksensa mukaan ikinä pelannut bogey freeta ja vähän jännitti siinä sitten, kun tämä 9 reikä oli hänen viimeinen reikänsä. Ja siihen valitettavasti nyt tällä kertaa tuli bogi ja se bogi free jäi haaveeksi, mutta erittäin hyvä kierros yhden alle paarin kumminkin. Yhden alle paarin, se oli naisten kilpailussa toinen paarialitus päivän aikana ja ainoastaan paremmaksi onnistui pistämään tarina golfi Marika Voss, kuopiolainen, jolle tämä oli ennen vähän kuin kotikilpailussa Kuopiosta ja Paltamo Kajaani lähelle vain 2 tuntia, jos voi sanoa vain 2 tuntia. Nykyään Marika asuu Helsingissä ja ajomatkat pohjoisen kilpailuun ovat vähän pidentyneet. Marika kuuluu naisten maajoukkueeseen, joka valmistautuu samalla heinäkuun lopussa pelattaviin naisten henkilökohtaisiin EM-kisoihin Aura Golfissa. Tässä vaiheessa menemme kuulemaan, mitä ensimmäisen päivän jälkeiselle johtajalle kuului avauskerroksen jälkeen. Marika Voss, avauskierros Paltamo Openissa. 69.3. Millainen päivä? No, aika helppo päivä voisi kyllä sanoa. Että lyöminen ei ollut mitään ihan priimaa, mutta pysyin poissa vaikeuksista ja sitten chippasin vielä kerran mukiin, niin siinä tänään pomppi aika hyvin. Näin Marika Voss selvisi yhdellä bogilla avauskierroksesta ja tulos 69 oikeuttaa 2 lyönnin johtoa asemaa. Marika Voss suurin ennakkosuosikki avauspäivän jälkeen, mutta miesten kilpailussa
Kolme pelaajaa jakaa kärkisijaa. Juuso Kauhus-Olijärvi, Mikael Salminen, Pekko Oja. Oulu golfista päivän suuri yllättäjä. Naisissa kaksi parialitusta ja neljä pelaajaa plus yksi. Toinen kierros, toinen päivä Paltamossa ja niin kuin varmaan kuvista näkyy ja kuuluu, tuuli oli kovaa. Vettäkin tuli ajoittain todella kova. Moni ennakkosuosikki pelasi itseään ulos. Ja tässä vaiheessa menemme kuitenkin kuuntelemaan naisista. Karina Kukkosen haastui 17-vuotias, joutui pitämään vuoden kilpailutauon kylkiluun murtuman takia. No kyllä on tosi kova nälkä, että mulla on ollut tosi kauan selkäkipiä ja sen takia en pystynyt reenaamaan ollenkaan. Niin tämä vuosi on niin eka vuosi, milloin mulla on oikeasti niin pystynyt reenaamaan. Niin on tosi kova nälkä, että nyt on mennyt ihan hyvin kisat silleen suht. Kumminkin niin yritetään ajoittaa sillä tavalla, että olisi paremmassa kunnossa sitten siinä EM-kisossa, että niihin tähätään. Karina Kukkonen, 5 birdiä, 1 bogi, toinen kierros -4 ja yhteistulos -3, nousi taistelemaan voitosta yhdessä Marika Vossin kanssa. Marika Voss ei kuitenkaan antanut periksi kärjessä, vaan pelasi niin ikään huikean tuloksen, huikean kierroksen. Tässä olemme väylä 13, yksi näistä kentän parvitoisista ja parvitoista tällä kentässä, näissä ehkä se tulos kuitenkin tehdään. Kyllä, tämä on ehdottomasti semmoinen kenttä, että ainakin 3 par vitosta löytyy, missä pitää olla aggressiivinen ja tehdä niitä birdiejä, koska muuten kenttä on aikamoista sijoittelua ja metsään ei kannata joutua ja birdiejä ei kumminkaan ihan liukuhihnalta tuu. Juuri näin. Marika siinä onnistui tehokkaan birdin tekemään väylä 13. Väylä 14 lähtee sitten vähän tuonne Oulun järve siimekseen. Siinä on paljon vesiväyliä lopussa nimenomaan saatetaan nähdä paljon actionia. Marika, hieno par pelastus 14. Sitten mennään Mikael Salmiseen ja miesten sarjaan. Mikke Salminen, erittäin lupaava ammattilainen, syntynyt vuonna 1987 heinäkuussa, joten Mikellä tulee siellä mittari jossain vaiheessa 26 vuotta. Mikke ei ole ammattilaisuudella vielä voittoja onnistunut ottamaan, mutta tasaisesti sijoittunut useasti tuon kärkiviisikkoon erittäin nälkäisenä tavoittamassa uransa ensimmäistä voittoa. Ammattilaisena Antti Ahokas, kovan keli spesialisti, sillä hän on voittanut muun muassa Ecotour Championshipin Tanskassa Challenge Tourilla ja siellä hän tunnetusti tuulee. Joo, ja tämä oli ehdottomasti niin kuin ensimmäisenä päivänä saatiin vetää aika leudossa kelissä, ei tullu yhtään, mutta sitten toinen päivä toi vähän tätä actionia peliä. Kyllä siinä näkyy tietysti, että kokeneet pelaajat selvii ehkä paremmin tässä kovassa kelissä. Niin, 7-4 ja tänään 69-3 oli ylivoimaisesti paras tulos toistaiseksi. Millaista golfia se vaatii? Tänään oli hyvää lyömistä, että väyliä ja greenejä, just sitä mitä tänne tultiin tekemään, että kärsivällisyyttä vaadittiin tänäänkin greeneillä, mutta siellä oli paljon greeniosumia, niin se oli perusta hyvälle pelille. Antti Ahokas 69 ja se oli toisen päivän paras tulos. Vasuri käytti kovan keli hyväkseen, hän on tottunut niissä keleissä pelaamaan ja kärsivällisyyttä ennen kaikkea peräkuulutti 28-vuotias Lappeenrantalainen vasuri. Olli Järvi suoraan Tampereelta, non-amatöörinä pitkään viihtynyt Olli sai sitten aikanaan PGA-jäsenyyden ja hän nautti Paltamo-kentästä. Tarkkuutta vaativa kenttä osuu tarkka lyönti sille tamperilaiselle. Olli Järvi, iso mahdollisuus avautumassa huomiseen, -3 Paltamo Openissa ennen vikapäivä, kahden lyönnin johto. Millainen tunnelma? No ihan hyvä, että takaisin oli älyttömän vaikea keli ja sattui tuuli paljon ja sato paljon ja lyönnitkin meni vähän vinoon puolin ja toisin, mutta ihan ok, hyvä taistelu loppu, ettei ole karannut ihan käsistä. Ja huomenna ei muuta kuin voittamaan, ekaa voittoa. Voittamaan totta tosissaan, niin Olli Järvi haluaa. Siellä on kuitenkin takana Mikael Salminen, Antti Ahokas kahden lyönnin päässä. Ja vaikea ehkä sovittaa kuitenkin Olli Järville, joka tavoittelee ammattilaisuransa ensimmäistä voittoa. Sitä suurita ennakkosuosikin viittaa, mutta kohta tulemme näkemään, miten kilpailu tulee ratkeamaan. 2 päivää pelat tässä vaiheessa ja Olli Järvi, mitä olet itse mieltä pois? Tässä vaiheessa olisiko ollut helpompi uskoa Ollin voittoon vai sitten johonkin takana tulevia? No Ollin pelityylin tietää ja olisi ollut ehdottomastikin helppo uskoa, että voi voittaa kilpailu. Pelaa erittäin tarkkaa lähipelaajana, lupaa erittäinkin hyvä pelaaja ja ei missään nimessä ole niin kuin poissuljettu ja vahva voittajakandidaatti varsinkin tässä kahden lyönnin johdossa. Näin, ja tästä kohtaa me siirrymme mainoskatkolle sitten näemme, miten Paltamo-Open päättyy. Paltamo-Open viimeinen kierros, ja
Linnut lentävät matalalla, vettä tulee ja tuuli on erittäin kova. Menemme ensin naisten sarjaan. Oona Vartiainen tässä väylällä 15. Naiset lähtevät liikkeelle kentän takaysiltä sillä, jotta saatiin varmistettu, että kisa saadaan pelattua aikataulussa loppuun saakka. Viimeksi päiväksi oli luvattu kovaa keliä. Lähetettiin pelaajat kentälle 2 tiiltä. Naisten kaikki ryhmät lähtivät siis kentä 10 ja lopettivat kilpailun väylää 9. Vartiainen tässä vaiheessa hyvin paljon kärkeä perässä, sillä siellä Marika Voss tuloksessa -7 lähdettäessä päivään ja Karina Kukkonen tuloksessa -3, mutta tällaisessa kelissä mitä tahansa saattaa tapahtua. Ehdottomasti viimeisen päivän keli oli kyllä niin kuin semmoinen, että hatut meinas lentää päästä ja usko meinas välillä loppua, mutta siellähän ne kovimmat sitten selviää lopputuloksessa parhaille sijoille. Kaikkea muuta satoi taivalta käytännössä paitsi lumiukko ja tässä väylä 16 erittäin hienoja reikiä tässä kentän lopussa, vaativa par 3, erityisesti näissä tuulissa, missä pelattiin. Sitten mennään väylle 5, par 5, ja tässäkin vesi isossa osassa vasta kuitenkin lähestymisessä. Ja nimenomaan avauksissa paltamassa saa pysyä aika tarkkana, jos haluaa tehdä hyvää tulosta. Avauksissa pitää pysyä tarkkana. Tästä vitosreijasta semmoinen, että driven saa lyödä kumminkin pitkälle, jos haluaa kahdella päälle, ja silti joutuu erittäinkin tarkkaan pelaamaan. Greeni on kapea ja vesi on kummallakin puolella. Juuri näin, ja tässä kuviin tulee Linda Haara. Naisten kilpailussa nuori kuopiolainen tarinagolfin edustaja lähti taistelemaan sitten mitalisijoista tosissaan, koska kärki oli tässä vaiheessa kuitenkin jo rehellisesti sanottuna liian kaukana, mutta naisten kilpailussa taso on noussut todella kovaksi ja on helppo uskoa näiden kovien Finistor-kilpailujen olleen yksi suurimpia syitä siihen, että naiset ovat saaneet kovia kisoja keskenään ja sitä kautta sitten oppineet menestymään myös kansainvälisellä kentillä. On ja ehdottomasti kulttuuri on niin kuin kehittynyt koko ajan sekä naisissa että miehissä, että kun kilpailu kovenee, niin sieltä tulee koko ajan enemmän yksilöitä esille. Juuri näin tässä Linda Haara, väylällä 5. Ja tässä voidaan näyttää niin miehille kuin naisille. Paaro kova tulos, vaikka kyseessä par 5 tuossa kovassa sivutuulessa. Väylä 6 naisille pelaa noin 150 metrin, vaikka siellä grafiikoissa taitaa tällä hetkellä lukea miesten mitta, joka on 197 metriä. Haaralla erittäin hyvä pöydipaikka, kutoisella +8 tässä vaiheessa tilanne. Paarputti rutiinilla keskellä reikää ja tämä pitää Linda erittäin hyvin taistelussa 3. sijasta. Sitten mennään Karina Kukkoseen. Hänellä oli vähän vaikeuksia viimeisen kierroksen alussa. Oliko siinä yksi tupla paari jopa. Tässä olemme väylä 6, joka on naisille siis 4. viimeinen väylä. Kukkonen 17-vuotias ja vuoden kilpailutauolta palannut. Erittäin taitava oululainen ja erityisesti pallon lyöminen on sellaista, että se kestää vertailun mielestäni aika hyvin naisten torpelaajien kanssa. Kestää ja lyö niin kuin todella pitkälle naiseksi ja ehdottomasti on sen näköinen veto, että se kestää painetilanteet ja pystyy lyömään erittäinkin hyviä lyöntejä. Ja nimenomaan näissä naispelaajissa on mielestäni, aika hyvin tässä läheltä jonkin aikaa katsonut, niin suomalaisessa naisessa on paljon ruotsalaista mentaliteettia, että siellä uskotaan omaan tekemiseen viimeiseen hengenvetoon asti. Ja Karina Kukkonen lähti jahtamaan Marika Vossia. Tässä vaiheessa olemme väylällä 7 ja Kukkonen oli noussut tässä vaiheessa jo 2 lyönnin päähän Marika Vossia. Väylällä 7 ja birdie putti. Tässä on mahdollisuus kaventaa ero yhteen lyöntiin. Ja tässä vaiheessa voimme sanoa bumpsi bum. Sieltä tulee Karina Kukkonen lyönnin päähän Marika Vossista. Ja Voss kuitenkin onnistuu lopussa pitämään aika hyvin pokkassa. Marika Voss, Paltamo Open 2013. Voitto kotiloput 2 lyönnin turvin. Millainen tunne? Totta kai tosi hyvä fiilis. Että tänään vähän luontoäitikin oli vastaan. Tuntui ainakin tuolla kentällä, mutta onneksi riitti. Niin mitä siellä oli, tuli Karina Kukkonen tosi kovaa takaa, että sä et oikein tämän tilannetta tietää lopussa. Kuinka kovaa taistelua saitte käydä voitosta? No kyllä se ilmeisesti tosi lähellä oli. Et kyllä mä itse muutaman pokin siinä sain aikaan, että oli vähän vaikeuksia tuolla greeneillä ja sitten Karina puolestaan upotti kaikki. Et kyllä mä niin kun en laskenut missään vaiheessa, mutta tiesin, että jos itse tekee pokin ja kaveri tekee monta birdia putkeen, niin kyllä se niin kun lähenee koko ajan. Näin siinäkin Marika kertoi, että ihan tarkalleen ei tilannetta tiennyt, mutta kuitenkin aika hyvin oli kärryillä. Marika ei birdejä viimeisellä kierroksesta tuon alun jälkeen saanut ja tässä olemme viimeisellä väylällä. Kuten näkyy, niin se pelattiin jo kovissa keleissä. Marika johti tässä vaiheessa siis 1 lyönti. Taisi itsekin suunnilleen tilanne tietää. Loistava avaus ja 9 väylä, pitkä par 4. Siinä oli jälleen miesten mitta, mutta naisille noin 350 metriä. Drive hybridi erittäin hyvin 5 metriä, 2 putin paari. Karina Kukkola siinä vaiheessa jäi jäljelle noin 2 metriä paari putti, jolla ei enää käytössä ollut minkäännäköistä merkitystä.
Sitten menemme miesten kilpailuun ja tässä väylä 15 Juuso Kahlosen oli tehnyt väylä 10 tuloksen 9-4 yli ja se vähän tiputti Juusoa sitten voittotaistelusta pois. Kuitenkin erittäin hyvin tsemppaa loppuun asti ja 19-vuotias Kahlos, Mika Piltsi oppilaita, noussut viime vuodessa tai vuodessa talven aikana kuin tuhkasta tuonne miesten Finistorin kirkkaimpien tähtien joukkoon. On joo, ja mä olin itse treenaamassa Espanjassa samaan aikaan mitä Juuso oli ja osoittaa kyllä tervettä itseluottamusta ja veto on kunnossa, niin mikä siinä on vetäessä? Erittäinkin positiivinen yllätys tälle kaudelle. Nimenomaan, ja näitä yllätyksiä on tullut. Mikael Salminen, hän on jo pidemmän aikaa taistellut voitosta Finistorilla tässä väylä 15. Mikael oli vaikea päivä, mutta niin oli monella muullakin viimeisellä kierroksella. Salminen väylä 15, ja tämä oli päivän tarina. Sekin oli aivan keskelle menossa, ei mennyt. Hän jäi viimeisessä pallossa, viimeisessä ryhmässä. Sitten vähän pelikaverinsa varjoa, vaikka upeita lyöntejä esitti myös Mikke muutamalla paremmalla pompulla, muutamalla uponnolla putilla olisi tilanne voinut sitten olla ihan täysin toinen. Mikke jäi lopulta kilpailussa, jäikö jakamaan sitten viidettä sijaa. Ohi menetä putteja paljon ja sitten menemme päivän positiivisimpaan yllättäjä kenties. Kristian Kulokorpi, kilpailu paras amatööri viimeisellä kierroksella erittäin kovassa liekissä. Pöydiputti väylä 15, 299 metrinen par 4, joka sitten jos lyö tiiltä suoraan greeniä kohti ei pelaa kuin noin 245 metrisenä. Mutta viimeinen päivänä oli niin kova vastatuuli, että siinä tuskin edes kukaan kovin vakavissa, että harkitsi. Niklas Dahlgren, Nord Centeristä, erittäin steady pelaaja, pelannut tänä vuonna myös muutamia Challenge Tourin kilpailuja villeillä korteilla ongelmissa tuulen kanssa, mutta ei sitten antanut sen kovinkaan paljon häiritä. Dahlgren laittoi chipisään 15, lopulta kuitenkin käteen jäi vain kolmasia. Olli Järvi, Baltimore Open 2013 pelattu. Katkerasti päättyi sun kakkossijaan. Millainen fiilis ei? No hyvä fiilis, ei voi olla pettynyt. Tänään tein yhden virheelleen yhden huonon mailan 15 ja siinä tuli kaksi yöntiä takkiin, mutta niin, sitten tein kolme hyvää pöydipaikkaa sitten. Olli Järvi siinä kertoi, tässä vaiheessa kävi jo ilmi, että väylä 15, tupla bogi. Antti Ahokas, Baltimore Open 2013, päättyi just sun voittoon kolme uusintareja. Tuoreet ajatukset? No, kolmannella uusintareijalla, niin ei tässä vielä ole ehtinyt hirveästi ajatuksia just yritä rustailla kasaan, mutta mieletön fiilis, että tänne tultiin hakemaan kyllä ihan kärkisijoja ja voittoa ja se napsahti täältä. Antti Ahokas lopulta kovien vaiheiden jälkeen kilpailun voittaja. Tässä ollaan loppuratkaisua, nyt nähdään miten se tapahtui. Väylä 15, Olli Järvi oli lyönnin johdossa ennen tätä väylää. Sai taisteltua tuplabogi itselle samaan aikaan kuin Ahokas taisteli paari, siirtyi tässä vaiheessa yhden lyönnin tappioasemalle. Ja väylä 16, erittäin hieno golfreikä Baltimoren lopussa, kovaan sivutuuleen viimeisenä päivänä. On aivan upeita reikiä muutenkin, mitä vedetään tässä veden läheisyydessä, mutta kutonen pelataan aina aika lailla 16 pelataan aina selkätuuleen ja se pelaa erittäinkin haastavana, koska se tulee sieltä vasemman kautta ja siihen joutuu tietysti Ahokas vasurin pelaajana pelaamaan vähän eri kierrettä, mutta oikean puolen pelaajana joutuu taittamaan sieltä oikean kautta vähän sen mieluusti. Nimenomaan siinä nähdään, että aika paljon veden päälle joudutaan avauksia lähettää. Olli Järven feidi tulee upeasti sieltä. Ei antautunut, vaikka yhdellinen perään tippuukin Ahokas chippi kokeneesti viereen. Ja tässä vaiheessa Olli Järvellä oli erittäin hyvä paikka saada ero takaisin kiinni, mutta ei tällä kertaa. No 17, sehän on se vasemmalle kääntyä, missä on 2.30 veden yli. Ja tosiaan vasemmalta oikealle todella kova tuuli. Antti löi vähän oikealle, teki välilyöntipoki. Itse painoin ihan hyvän draivin vähän vasemman reunaa pitkin, mutta veden yli kuitenkin. Ja erittäin hyvä rautakasi siitä, se olisi 20. Näin Olli alusti siinä omat pari lyöntiä. Antti Ahokas oli ongelmissa. Tämä oli Ahokkaan jo neljäs lyönti ja tämä oli tärkeä lyönti lopulta. Ahokas saa sen aivan reijän viereen varmistaa boginsa, mutta Olli Järvellä tässä vaiheessa noin 4-metrinen pöydiputti ja se ei paljon lähempää voi lipua ohi. Pari korttia tasossa lähdetään viimeiselle reijälle. Viime reikä par 5, Ahokas ottaa rohkeasti driveria käteen, lähtee hakemaan toiselle lyönnille greeniä. Tiitto oli viimeisenä päivänä edessä, joten väylä pelasi noin 500 metrisenä. Joo, tässä tehtiin mun mielestä tosi hyvä ratkaisu siinä, että tiit tuotiin vähän eteenpäin. Taisi olla kahtena viimeisenä päivänä, ellei jopa joka päivänä, että antoi mahdollisuuden pelata kahdella päällä ja yrittää olla aggressiivinen myös vikalla reijällä. Olli Järvi otti kuitenkin konservatiivisen linjan rauta ja kolmas rauta.
tämä rautalyönti päätyi noin 4 metriä päähän, josta Järvillä hyvä virkkupaikka viimeisellä. Antti Ahokka toinen lyönti päätyi tähän kohtaan, sieltä puiden katveesta joutui matalaa yrittämään härituskin bunkkeri yli, ja tässä vaiheessa etulyöntiasema tamperelaisella Olli Järvellä. Antti Ahokas, tämä chippi oli tärkeä. Kyllä se tuli ihan viereen, ja siinä kumminkin näytettiin Ollille, että pakko laittaa sisään, jos haluaa voittaa suorilta. Ja tässä nähdään, mitä tapahtuu lopulta. Olli Järvi, ja se putti tulee erittäin syvältä ulos. Järven korttiin merkataan par, ja se on samalla sitten pelitasan, ja me lähdemme tässä vaiheessa Olli Haaston kautta uusinta. No ysi on paha mulle, kun se on semmoinen vasemmalta oikealle tuuli, ja mulla ei lähde kuin feidipalloja driverilla, niin se on todella tiukka pieni kuitenkin vasemmalle kääntyvä väylä, että siinä pitäisi saada lähteä vasenta reunaa pitkin ja pysymään suorana, mutta mulla kun se ei taju vasemmalle se pallo, niin valitettavasti olin 3 kertaa sitten oikealla mittaisella. 2 kertaa taistelin pelille, mutta 3. kerta niin Antti sitten vei. Niin kuten siinä Olli haastattelussa kerrottiin, uusinnassa pelattiin 9 väylää ja tarvitsi oli pelata 9 niin kauan kun ratkaisu tulee ensimmäisen 3 kerralla ja sitten siirrytään, oliko väylä 1 vai 2, sitä ei ikinä kuitenkaan tarvittu tässä. Olli Järvi, avaus erittäin paljon oikealle. Antti Ahokkaan drivet lensivät suoraan joka kerta. Olli Järvi, pallo kuitenkin löytyi. 3. uusintareikä tässä vaiheessa kyseessä. Oli melkein toisen väylän puolella. Sai sieltä takaisin omalle väylälle peliin. Antti Ahokas. Ja se oli fiksu lyönti. Keskelle kriiniä lähestyminen. Ja Antti Ahokas pääsee lopulta 2 putin. Paarilla viimeistelemään voittonsa ensimmäisen voiton 5 vuoteen ja tämä saattaa olla se sysäys, joka vie Antti Ahokkaa takaisin kohti Challenge Touria ja sitä kautta Euroopan Touria. Ahokas erittäin tyytyväinen voitosta luonnollisesti. Ja kyllä kuitenkin Ahokas jakso antaa myös tunnusta 25-vuotiaille Olli Järvelle, joka teki kilpailusta todellisen thrillerin. Paltamo Open 2013. Me kiitämme, että jaksoitte katsoa. Tässä lopulliset tulokset Antti Ahokas, Olli Järvi omissa luvuissa sekä Niklas Dahlgren ja paras amatööri Kristian Kulo Korpi 4. siellä. Naisten kilpailu erittäin kova tasoinen myös kovissa keleissä. Marika Vos 2 minuutin voitto ennen Karina Kukkosta. Linda Haara ja Oona Vartiainen jakoivat 3. sijan.